Ecco. Bing. Tuliko se? Nopeemminhan sä näet sen tuolta tietsikon. Niin näkis. Mitä sä etit? Lota pihja. Mä olisin halunnut vaan ah, sen video. Nähdä sen video. Ja siis mä olisin halunnut tota... kuunnella vähän ääni nyt kaikki. Sitä ei oo YouTubessa sitä videoa vaan. Ei. Ei. Onpa huono. Täällä on tää natiivi YouTube. Mä olin varmaan 5 kertaa nopeemmin. Joo. Sen takia se oli hidasta. No, voimme näyttää sen tosta. Onpa tappiollista. Jännä, että Spotifysta. Spotifysta löytyy niinku... Se on kumma, miten minkä mukaan ne menee. Mutta se löytyy vaikka... Siis esimerkiksi sieltä ei löydy niinku... Sieltä ei löydy yhtään heetin varmaa, mutta sieltä löytyy niinku... Matti, arvaa mikä on älyttömin tämmönen infrapunalähetin juttu, minkä mä oon kuullut. No? Tää hyvin mä tunnen tosi hyvä idea. Tässä saa olla. Siinä on tota...